Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Huomenna vietetään maamme itsenäisyyspäivää. Mutta me otamme tänään varaslähdön juhlistamalla Putouksen skitsinäisyyspäivää. Hyvin paljon tervetuloa presidenttipari tähän haastatteluun. Haluaisinkin tietää, miten valmistelut tätä tärkeää iltaa varten ovat sujuneet. Olen silittänyt paidan ja käynyt suihkussa. Selvä. Entäs rouva Jenni Haukio, mitä sketsinäisyys teille merkitsee? Vastaan kysymykseen runolla. Voi voi. Lintu lentää korkealla taivaalla, sinisessä. Pilvet ovat valkoisia. Vapauden värit, ajattelee lintu. Samat kuin tuossa lipussa, joka lepattaa. Voiko olla sattuma? Kiitos. Niin. Erittäin paljon kiitoksia tästä haastattelusta ja hyvää itsenäisyyspäivän illan jatkoa. Kiitos samoin. Niin siis erittäin kiinnostavia ajatuksia siinä presidentti Niinistöltä ja rouva Jenni Haukilta. Ja korvanappiini kantautuu juuri nyt tieto, että presidenttipari olisi valmiina punaisella matolla. Katsotaan, saamme sinne varmasti juuri kuvaa. Ja siinä presidenttipari nyt odottaakin kättelyn alkamista. Ja näin ovat Marjankadun puolella avautuneet ensimmäisenä saapuvat Putousveteraanit, joita johtaa vuonna 2012 sketsihahmokilpailun voittaja Munamies. Sketsinäisyyspäivää. Ja näin kättely on päässyt hienosti vauhtiin. Seuraavana vuorossa on vuoden 2014 hahmo Svetlana Röntgen. Hyvää itsenäisyyspäivää, kyllä. Kuvittelin tapavani täällä Haukion, mutta sinä oletkin lahna. Kyllä, upeaa! Ja sieltä saapuu lisää kuudennen kauden veteraaneja, eli Karjalan Gandalfi. Ja näköjään jostain syystä Janna Hurmerinnan kanssa. Terveisi Tuonelasta. Juise lähetti terkkujään. Tarttu remeleihin majaa vasta joku tällainen paikallinen smuidu. Älä takeru. Jaha. Ja sitten sieltä taitaa saapua linnanjuhlien turvallisuudesta vastaava Ari Stevari. Mitä nyt otin kuokkaan ja ulkopuolella riehuvilta anarkisteilta? Merkittävä sketsinäisyyspäivä. Ja viime kauden veteraaneja saapuu nyt jatkuvalla syötöllä vuorossa Rotko Teus Hittavainen. Ja kas, siinä kyllä presidentti saa nyt jotain jäsenkorjausta ranteeseensa. Ei maksa mitään. Sattuu sitäkin enemmän. Juurta on ulkopuolella, nähdään siellä. Kiva. Ja Rotko Teus Hittavaisen perässä saapuu Putouksen kuudennella kaudella ihastuttanut Lordi Lalli. Tervetuloa Linnan juhliin. Lalli juhli. Hyvää sketsinäisyys. Lallipäivä. Täällä sitä olla, niin kuin ruotsalaiset sanois, kermana kaakon päällä. Kunhan sä muilta pois, nappi nappi, tykkät kuitenkin. Kyllä tuo Lallin tyyli tajuu ei ketä koskaan. Ja nyt kättelyvuorossa Jarmo Heikkinen, eli tuttavallisemmin Heikki. Siamo, erittäin mukava mies. Osimolle näin! Sayonarasta! Ja tässä vaiheessa meillä on ilmeisesti suoraa videokuvaa presidentinlinnaan saapuvista juhlioista.